No niin. Nyt tämä härkösten siivousongelma on ratkennut. Että Markku siivoo tästä eteenpäin maanantaisin, tiistaisin, keskiviikkoisin, torstaisin ja perjantaisin. Ja viikonloppuna teille sitten käy se palkattu siivooja. Joo. No nyt me voidaan edetä tässä terapiamuodossa eteenpäin ja ruveta keskustelemaan teidän seksielämästä ja seksuaalisuudesta. Kannattaa miettiä, että on turvallinen ympäristö ja nyt voi ruveta jakamaan niitä omia tuntemuksia, on ne sitten miten syviä tai pahoja. Niin nyt niistä pystyy keskustelemaan turvallisesti. No meillähän on semmoinen pieni naamaongelma. Joo. No, Markulla on siis semmoinen panoilme. Mikä? No semmoinen panoilme, että Markun naama vääntyy semmoiselle mutkalle, kun me ollaan silleen. Joo. Konkreettisesti, miltä se näyttää? Haluatteko te, että mä nyt tässä näytän sen ihan? Joo, mielellään. No se on nyt jokseenkin vähän niin kuin näin. No ette kai te nyt tolta näytä, kun te rakastelitte häntä. Niin, no siltä se nyt näyttää. Ei kyllä kuulosta oikein uskottavalta. No on se nyt vaan niin. Näytä nyt Markku sinäkin terapeutille, kun tässä nyt ollaan avoimina. No ette kai te herran jumala mies tuolta näytä, kun te rakastelette tämmöstä naista. Tuolta se nyt vaan näyttää. Yritä siinä nyt sitten olla. Ja sitten ton kaiken lisäksi se vielä ähisee ja puhisee ja läähättääkin siihen päälle, niin yritä siinä nyt sitten olla. Et kyllä tämä nyt kuitenkin mun mielestä aika loukkaavaa on, että loppujen lopuksi mä pidän kuitenkin itseäni ihan suhteellisen kivan näköisenä naisena, niin olisi se nyt ihan hauska saada edes joskus vähän semmoista prinsessakohtelua. No tässä on kyllä taustalla varmaan jonkunasteinen lapsuuden trauma, koska te olette äärimmäisen hyvännäköinen nainen. Kiitos. Osaatko Markku sanoa, että miksi sinua oksettaa olla Mirkun kanssa sängyssä? No, Mirkku nyt vaan näyttää lahnalta sängyssä. Mä en miltään lahnalta näytä. No kyllä näytät. Höpö, höpö. Sä oot ihan lahnan näköinen. Minä en ole lahnaa nähnytkään. Sinä et tiedä, mikä lahna edes on. Sä et ole varmaan koskaan saanut keneltäkään muuta, niin älä tule puhumaan minulle ainoalle naisen. Siis, tosi monta sinulla ei yhtään mitään. No niin, ja rauhoitutaanpas taas. Teillä on selkeästi patoutunutta vihaa. Että millä tavalla tämä lahnamaisuus mukaan ilmenee, Markku? No se ei ole lahnamaisuutta, vaan Mirkku vaan näyttää lahnalta. No ei kyllä oikein kuulosta uskottavalta. No ei kyllä kuulostakaan, eikä kyllä olekaan. Tajutko sä ollenkaan sika, että kuin moni mies oikeasti haluaisi munkin kanssa olla? Kuule, pomo meidän töistä, Rane meidän naapurista. Kuule, vaikka kuinka moni haluaisi olla mun kanssa, mutta yksikään nainen ei kyllä varmaan mun lisäksi sun kanssa olisi senkin panonaama ilviäinen. Mä arvasin, ettei mua uskota. Mä otin kuvan. Oho, no joo on muje. Lahna, mikä lahna? Ja mitähän terapeuttikin nyt oikein tarkoittaa? No, noin 50% liian hyvännäköisistä ihmisistä on jollakin asteella lahnoja sängyssä. Mutta te olette selkein tapaus, minkä olen urallani nähnyt. Joo. Ja nyt loppu kyllä tää ilveily. Ymmärrättekö te nyt ollenkaan, että mä oon kyllä semmonen villipeto tuolla sängyssä, että tommosilla kalamiehillä katkeis kyllä vavat mun kanssa? Chop, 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 chop. Asian kieltäminen on ensimmäinen vaihe. Näytäpä Markku Mirkulle sitä kuvaa. Mut mä oon lahna. Valitettavasti. Mutta hoitomuotona voin suosittaa Markulle runsaasti vieraissa käymistä. Kiitos, tämä istunto oli nyt tässä. Jatkamme ensi viikolla uudestaan.